oletteko huomanneet, että aika monesti puhutaan kansallisista traumoista? Ja tässä puhutaan siitä, että historiassa on tapahtunut jotain, ja sitten se joko on käsitelty tai ei ole käsitelty. Ja tämä käsitellään vähän niin kuin yksilöanalogian kautta. Eli esimerkiksi jokin sisällissota olisi tämmöinen trauma, jonka se Suomi jonain tällaisena monoliittina joko käy läpi tai ei käy läpi. Tämmöinen kielenkäyttö on todella hämärää, etenkin kun tosi monesti sitä kuullaan, että tämä ja tämäkin trauma on jo käsitelty. Mulla heräsi tämmöinen hyvin hämärä hetki, kun katselin tämmöistä Helsingin historiaa koskevaa Facebook-ryhmää. Olen toki ollut siellä aika kauan, itse asiassa seurailen sitä silleen sivusilmällä koko ajan. Se on ihan kiinnostava ryhmä. Ja siellä on vaan semmoinen jännittävä ilmiö, jossa esimerkiksi ihan tahalleen postataan erinäköisiä tämmöisiä sisällissotaan liittyviä kuvia, ja sitten niihin laitetaan semmoista kommentaaria, jotka on silleen malliin. Tässä on kuvaa, kun viimeiset punaiset antautuvat, ja sitten kommentteihin täytyy saada lausua kiitokset valkoisille sankareille, ja näin edespäin. Ja siellä toisin sanoen provosoidaan hyvin paljon tähän Suomen sisällissotaan liittyen. Ja tämä on semmoinen, että tämä lietsominen jossain määrin toimii, ja mä näkisin, että tämä nimenomaan demonstroi sitä, että ei, Suomen poliittinen historia ei ole vain asia, joka on käsitelty tai ei ole käsitelty, koska mielipidemuokkaus tapahtuu tavallaan siinä, että tämmöisille historiallisille asioille annetaan joku symbolinen merkitys, ja sitten sitä symbolia ruvetaan tuuttaamaan ja runkkaamaan ja rukkaamaan, ja tämä on tapahtumassa nimenomaan tämän Suomen sisällissodan kohdalla tällä hetkellä, eli semmoinen valkoinen punainen skisma on semmoinen, että siitä yritetään tehdä ihan väen väkisin relevanttia tänä nykyisenä aikana. Se on vaan semmoinen, että vaikka se trauma olisi aikaisemmin käsitelty, niin se vähän niin kuin pumpataan väkisin, että no niin, nyt sulla on tässä tällainen kansallinen trauma. Toinen, eikä ollenkaan vähäpätöisempi ongelma on sitten se, että kuka sanoo, että jokin trauma on käsitelty. Esimerkiksi kun sitä keskustelee Lapuan liikkeestä, niin tosi monesti ihmiset provosoituu vaan siitä, että joku Lapuan liikkeen värejä käyttää ja näin päin pois. Ja sitten lapualaiset itse ja sitten näitä Lapuan liikkeen värejä käyttävät ovat sitä mieltä, että joko A, se talonpoikaiskapina ja se niiden toiminta oli täysin ymmärrettävää ja muutenkin relevanttia ja järkevää ja asianmukaista jne. Tai sitten kaksi on jo käsitelty ja siihen ei liity enää mitään, että se on Lapualla ihan täysin ok juttu kaikista. Ja miksi tästä sitten syntyy sitä provokaatiota, jos se asia on kerran käsitelty? Että minkä takia niin monelle Lapuan liikkeestä tulee mieleen valkoinen terrori ja kuolema? Sen takia, että joku päättää, että milloin jokin trauma on käsitelty. Tämä ei tietysti ole mikään uusi asia, että esimerkiksi Suomessakin on evankelis-luterilainen kirkko vähän sitä mieltä, että tietyt traumat on käsitelty sillä, että ne eivät aikaan saa mitään skismaa. Ja yleensä se on vaan sitä, että se asia on lakastu ja sitten siitä ei ole puhuttu ikinä. Ja sitten se on vaan niin kuin käsitelty, kun siitä ei herää mitään skismaa. Ja tässä tulee vähän semmoinen kysymys, että jotenkin nämä kumpikin näistä tuntuu olevan väärässä, vaikka se voi tuntua vähän tyhmältä, kun jos se tyypit provosoituu, niin se niinku kertoisi traumasta, ja sitten jos kukaan ei puhu sitä, niin se kertoisi myös traumasta, mikä on vähän semmoinen jännä juttu. Mä näkisin, että tässä on aika paljon tässä trauman käsittelyssä just sitä, että trauma on käsitelty siinä vaiheessa, kun tekijät eivät enää koe syyllisyyttä, ihan suoraan sanoen. Ja tämä nyt ei ole tietysti mikään uusi ilmiö näissä jutuissa, eli älä nosta tätä ja tätä asiaa, että se repii sitä asiasta puhuminen. Se yleensä ottaa kertoa, että siinä on jotain noloa siinä tilanteessa silloin. Ja tähän liittyen Suomessa olisikin oikeastaan vain kaksi oikeasti kunnolla käsiteltyä traumaa, jotka mä ottaisin esimerkiksi siitä, että miten näistä jutuista ehkä voitaisiin päästä eroon. Ja mä en sano, että onko nämä eettisiä, mutta ne näyttää toimivan. Ensimmäinen itse asiassa on se, että jos me ruvetaan miettimään SDP:n roolia vuonna 1918, niin tässä on semmoinen minun mielestäni SDP:n pimeään historiaan liittyvä häpeätahra, joka on semmoinen, että kun sä nostat tämän asian esiin,
niin kukaan ei kiistä, että se on tapahtunut, ja sitten toisaalta kukaan ei lähde puolustelemaan, että miten tämä teko oli oikeutettu. Eli siinä vaiheessa, kun rupeaa esille nousemaan niitä argumentteja, että miten tämä trauma oikeasti on käsitelty ja siksi siitä ei pitäisi puhua, ja sitten toisaalta selitetään, että se oli oikeutettu ja ymmärrettävä reaktio silloin aikanaan, ja se täytyy ymmärtää siinä sosiaalisessa kontekstissa niin, että se onkin hyväksyttävä. Silloin tässä ei ole käsitelty trauma. Siinä vaiheessa, kun asiasta ei nouse tällaisia vastarantoja, niin silloin yleensä jossain on käsitelty trauma, jossa on hyväksytty, että tämä porukka on tehnyt jotain kauheaa. Tosin on myönnettävä, että SDP on tästä asiasta pirun hiljaa. Eli mä näkisin, että heidän pitäisi ehkä vähän ahkerammin ja aktiivisemmin jotenkin tunnustaa tämä roolinsa tässä tietyssä historiallisessa tapahtumassa, mutta se on selkeästi kuitenkin paremmin hoidettu kuin tuo Lapuan liikkeen keissi. Toinen on häjyt. Vittu, me ollaan glorifioituneet. Nehän oli oikeasti vaan tugei, jotka hakkaili toisia ihmisiä. Ne oli roskasakkia, jotka mellasteli ja hakkaili toisia. Me ollaan silleen häjyt. Glorifioidaan ne. Tehdään niissä jotain helvetin sankareita. Tämä ei ole välttämättä kauhean eettistä, mutta ainakaan meillä ei ole häjyistä mitään traumaa. Ja tässä mä näenkin, että on tosi tärkeää palata siihen alkuun, koska tämähän lähti siitä, että valkoisia glorifioitiin. Ja sitten toisaalta ratkaisuksi ehdotettiin, että hei, niitä häjyi glorifioidaan. Ja joku voisi kysyä, että olisiko tässä nyt siis se, että tämmöinen sisällissota kahtiajaon lietsominen olisi hyvyyden asialla. Mä näkisin, että tässä on aika oleellinen ero näiden kahden ryhmän välillä. Koska kun me katsotaan sitä historiallista ryhmää, mihin laitetaan historiakuvia, niin siellä se lietsonta nimenomaan menee siihen, että ne valkoiset voittivat ja ne on oikeutetussa johdossa myös nyky-Suomessa. Ja se kuvaus on yleisesti ottaen semmoinen, että se ei siis vaan kuvaa, että kas noin tässä on nyt loppunut tämä sisällissota, vaan se on nimenomaan se, että ne voittajat paitsi kuvataan voittajiksi, niin ne ovat myöskin oikeudenmukaisia voittajia ja suuria sankareita. Eli tässä on tällainen eettinen pohjasävy. Ja kun tätä käytetään, niin sitä käytetään siihen, että esimerkiksi nykyajan SDP:t ja kommarit saisivat pitää turpansa kiinni, koska näiden valkoisten sankareiden ansiosta heillä on leipää mahassa ja he eivät ole kuolleet nälkään. Mutta sitten me katsotaan, että miksi meillä on hyvinvointiyhteiskunta, niin me ei itse asiassa voida sanoa, että meillä olisi mitään suuria hyvinvointiin liittyviä muutoksia tapahtunut ilman, että meillä olisi ollut esimerkiksi sitä SDP:tä, jolla on erittäin likainen historia. Mä näkisin, että meidän hyvinvointiyhteiskunta on syntynyt Suomen avulla, ja se Suomi ei ole ollut mikään valkoinen Suomi, ja se ei varsinkaan ole ollut punainen Suomi. Et meidän koko yhteiskuntarakennelma on nojannut nimenomaan siihen, että me ollaan voitu ottaa koko kansan presidentiksi semmoinen kaveri, joka on telottanut punaisia. Eli me ollaan katsottu sormien välistä aika kauheita tekoja. Siitä on tavallaan jäänyt semmoinen käsittelemättömien traumojen narraatio. Että ne vaan niin kuin pääsi pälkähästä ja joku kokee sen epäoikeudenmukaisena. Mutta samalla me voidaan nähdä se, että hei, häjyt on toiminut kansallisena traumana, joka ei enää ole kansallinen trauma sillä, että ne on individualisoitu. Niistä on tehty yksilöllisiä sankareita, ja häjyt ei ole kategorisesti mitään ihmisryhmää vastaan. Eli kun häjyt on muutettu harmittomiksi, niin siitä on poistettu kaikki merkit luokkaan, säätyyn ja muuhun vastaaviin liittyvistä piirteistä, jotka itse asiassa katsot häjyjen historiaa, niin ne olisi aika hemmetin relevantteja faktoja. Eli ne on glorifioitu harmittomiksi just sillä, että häjyt ei ole mitään ihmisryhmää vastaan, kun taas sitten tämä punainen-valkoinen skisma on semmoinen, että sitä halutaan nyt ottaa tämmöisen nykyajan politiikan työvälineeksi nimenomaan sitä kautta, että voidaan oikeuttaa aika rajukin väkivaltapotentiaali poliittisia vihollisia vastaan. Ja tässä mä näkisin, että meidän täytyisi onnistua jotenkin glorifioimaan sisällissota oikein, mutta se on tietysti aika vaikeata, kun se oli sisällissota. Ja sisällissodat on yleisesti ottaen aika kamala asia, ja ne on määritelmällisesti aika lailla sitä, että ihmisryhmä on toista ihmisryhmää vastaan, ja siinä on aika vaikea olla rakentamatta mitään kahtia jakoja ja vastakkainasetteluja. Et good luck with that. Et ei tässä taideta enää millään freudilaisella sohvalla istumisella selvitä.